sen kun jatkuu, ja vaan tämmöisessä mestassa kuin Lupita, missä tänne, mistä voi tilata juttuja painamaan snapeja, mikä siinä. Tänään tietysti tuplateasyssä mehikolainen Negra Modelo prahalainen. Siinä on muoto, siitä heti muotoilusta tulee piste, katsotaan makuhan, se ratkaisee sitten. Tosi raikkaan makunen, aika semmonen jotenkin pirskahteleva tuollain olueksi. Ihan kaiken kaikkiaan hyvä. Tälle annetaan muotoilusta tosi satuista vähän, et pientä ekstra, niin se on 4/5. Sitten siirrytään tähän Lupitamesta margariittaan, missä kehuskeltiin, että siinä on jotain jotenkin autenttista, niin kuin tiedätte, sitä niin kuin todellista kamaa. Että sen maukulle, tai siis sen niin kuin, joo, se on pätevää pitäisi olla, mutta katsotaan miten käy. On se hyvää, niin kuin meikäläisen naamasta ehkä näkyy, niin mullakin on juuri tuolla just nois mestois, niin on tullut ennenkin niin sanotusti maisteltua, ja tää tuo semmosia lämpimiä inkkarimuistoja mieleen, joten kyllä siinä voi antaa kans huoletta sen 4/5. Täältä tähän.